Okei, nyt mennäänkin sitten mielenkiintoisiin kuvioihin. What the heck is this? Interloper. Nyt ollaan niinku lähellä jotain universumien yhteneväisyyttä. On kaikkia hienoja sieniä taas. Huhhuh. Mut tuolla näkyy niinku melkein inhimillistä rakennelmaa, mutta ei se, sen ei pitäisi olla. Kyllä se on niitä niidenkin seniläisten varmaan juttuja, mutta mielenkiintoista. Koska se... Mitäs siinä oli? Siinä oli Interloper ja sitten siinä oli, oliko siinä vielä joku yksi episodi, mutta siinä oli vähän niinku semmonen seniläisten ikään kuin semmonen tehdas, mikä oli mielenkiintoinen. Op! No niin ja instant kill. That's what we like in here in Xen. We like to die instantly. Instant kill. Koska tääkin oli silleen alkuperäisessä pelissä, että noilla oli huono näkö, että sä pystyit niin kun huijaamaan niitä näillä räjähteillä ja sit kävelee niistä ohi, mutta tässä sekin oli mokattu jotenkin, että se ei oikein toiminut käytännössä. Mä voin tietysti kokeilla, että jos mä... vaikka heitän tonne niinku räjähteen. Jos ne niinku ei kuulis mua. No, niin, tää. Siis... alkuperäisessä Half-Lifeissa noin ei olisi käynyt. Koska mä en liikkunut, sen ei olisi pitänyt nähdä mua eikä kuulla mua. No niin, ja näköjään siitä ei voinut hypätäkään edes ohi. Mitä? Ei kun, okei. Okay. What the heck? Mä putosin tänne. Oliks tää nyt taas suunniteltu juttu vai bugasinks mä tän? Onks täällä jotain minne voi mennä? Ei oikein näytä siltä. Tää näyttää vähän siltä, että mä nyt menin semmoseen paikkaan, mihin mun ei olisi pitänyt mennä taas. Kiva, että tää voi pudota tän kenttägeometrian sisälle taas näköjään. Niin helvetti, mikä peli. Okei. Onks tää suunniteltu vai ei? Siis tää on jotenkin saatu tehtyä miljoona kertaa ärsyttävämmäksi tää peli kuin se alkuperäinen Half-Life. Menkää katsomaan tohon suuntaan ja antakaa mun kävellä ohi. No niin, kiitos. Mut hetkonen, eihän tännekään voi jatkaa tähän suuntaan. Häh? Wait a second. Mihin hittoon tässä nyt edes pitää mennä? Häh? Tuolla on toi niinku toi erikoinen mahdollisesti xeniläinen tehdas. Pääseeks noit sit pitkin jotenkin hyppimään tonne? Ei se oikein vaikuta siltä. Ai, kato, kyllä se pääs hyppäämään tonne. No niin. Okei, hyvä. Hyvä. Niin, vihdoinkin vähän jotain varusteitakin, kiitos.
Vortigauntti nyyhkyttää ja itkee tuskissaan. Mitä ihmettä? Kiva, että tämmöset tekstitykset on tässä näin. Vortigauntti nyyhkyttää. Siis mä luin sellaisen jutun jostain Half-Life-ryhmästä, että Robin Williams on ollut Half-Life-fania, että Half-Life 2. Robin Williamsin olisi pitänyt näytellä noita Vortigantteja, mutta sitten sille tuli joku este. Mä en tiedä, oliko se bullshit ja oliko se vitsi vai oliko se tosi tarina, mutta... Toi ei kuulosta ihan Robin Williamsilta. Okei. Okay. Täällä on jotain niiden omaa taidetta ja teollisuutta näköjään myös. Hei, tuollahan niitä on niitä. Okay, mitäs täällä nyt oikein tapahtuu? No niinku orjatyövoimana käytetään niitä täällä, mutta... Noi isot ollut kurittaa noita vortigantteja täällä. Sen takia se nyyhkyttää tuolla. Täällä on joku orjatyövoima. Käynnissä. Jos mä ammun noin isot allut, niin voisikohan noin tulla mun puolelle? Ei ne varmaan osaa. Vortigantti peloissaan on ihan välitön kuolema. Suosituin kuolemani. Suosituin tapani kuolla. Välittömästi. Ilman väliä. Pitäis molemmat saada hengiltä saman tien. Okei, toi ei ollut se tapa. Kumpikaan niistä ei kuollut saman tien. Itse olisi kiva saada vähän esim. Terveyttä. Fuck! Mä tiedä. Kävelinkö mä ohi jostain healthista, saatana? Eikö tää nyt oikeesti ollut healthia niinku missään? Ne antoi armoria mulle tuolta. Mut ei ole healthia. Olis kiva, jos tossa olisi voinut olla niinku healthipakkaus myös. Mut nope. Nope, nope, nope. Nopeity, nopeity, nope. Satana, en mä tiedä. Impulsi 101. Mä haluan toisen tollasen. Joo, toisen tollasen crossbow-nuolen. Koska se on instakill noille. No niin, mä taisin saada ne molemmat. No enpäs tietenkään saanut ees. Mitä hittoa? Nyt se delas. No niin, kaksi terveyttä. Vortigantti säikähtäneenä. No mä vapautin noin orjatyövoimasta. Kato, ei ne ei hyökkää mun kimppuun. Vortigantti itkee peloissaan. Voi voi. Sääliksi käy. Älä itke. Mä tulin vapauttamaan teidät kaikki tänne.
No niin, tuolla. Terveyttä, kiitos. Nurtikantti säikähtää. Huhhuh. Sitten tää on niinku taas tällaista combine-tekniikkaa, which is cool. Okei, ja tossa on joku todella outo tekstuuri. Niin. Mitäs täällä nyt pitäisi tehdä näille? Voisit sä auttaa mua? Mun pitäis päästä tästä nyt eteenpäin jotenkin taas. No, mitähän nyt on? Noi. Mun ei saanut revittyä jotenkin irti tota johtoa tuolta. Ahaa, pitäis varmaan mennä ton päälle ton systeemin. Kiivetä tonne ylös. Ahaa, täällä on tämmönen mesta. Okei, tuolta käynnistynyt joku juttu. Ehkä. Onks tää niinku joku hissi? Onko jään? Mitä hittoa täällä tapahtuu? Täällä on jotain salamaa lentää ilmassa. Portikantti huutaa. No, tää on kyllä mielenkiintoista, että nyt ne on tehneet tänne tällaisen niinku tämmöstä portikanttien niinku asuinympäristöä, mitä ei ollut siinä alkuperäisessä Half-Lifeista. Oli vaan sellainen niinku tehdas. Iso tehdassysteemi, missä ne vortikantit oli kyllä selvästi töissä niin kuin orjatyövoimana, mutta ne oli vihollisia siinä kuitenkin. Tässä ne on tolleen hauskasti. Okei. Rikkinäinen tekstuuri, outo tekstuuri. Tässä ne suhtautuu neutraalisti suhun. Kävelee tuohon teleporttiin näköjään. Moi. Haluisit sä avata oven? Huokaisee. Puhuu Vortigalia ärsyyntyneenä. Joo, paina nappia vaan siitä. Noin, kiitos. Puhuu Vortigalia. Hengityksen vinkuminen. Oi voi, vai astma. Hei, kato, noi oikeesti grillaa tuolla tota headcrabia. Nyt hän rupes väittelee, että onko se oikein grillattu. Mielenkiintoista. Okei, nyt tää taas niinku tää laatu nousi ihan selkeesti tosi äskeisestä sekoilusta.
tähän on tehty tällaista kaikkea hienoa yksityiskohtaista. Kova bunga, mitä se sano siellä? Tää on kokonainen kaupunki näillä täällä. Tää ei oo mikään pelkkä tehdas, vaan tää on kokonainen tämmönen Vortiganttien asuin tämmönen lähiö. Nukkumalähiö. Ne asuu täällä ja sitten menee tuolla teleportilla duuniin varmaan täältä ne niinku orjatyövoima. Hyvinkin mielenkiintoista. Täällä on ihan kodikkaan näköiset paikat näillä. Ihan täälläkin on headcrabia tarjolla. Vähän yksitoikkoinen ruokavalio näillä. Eiks tonne pääse? Pääsee näköjään. Tää on itse asiassa tuttu kohtaus, tää missä menee tämmöiseen ilmastointikäytävä tyyppiseen, missä lentelee tällaisia juttuja. Nyt tulee se tehdaskohtaus, jos tää on yhtään samanlainen kuin se vanha Half-Life. Ensin mennään täällä hiivitään ja sit tulee semmonen jättiläismäinen tehdaskompleksi. Uii. Okei, ei. Täällä jatkuu niinku tää näiden kaupunkimiljöö. Nyt sitten saa ihan hirveästi kaikkea tavaraa taas, kun ei sitä tarviis. Täällä on armoria ja healthia ja vaikka kaikkea mitä, mutta kun on täydet, niin sitä ei sitten tarvitakaan. Okei, tuolta tuli teleportti käyntiin nyt. Oh shit. Tuli noita pahiksia tänne. Nyt noi pahikset aktivoi noi orjejutut. Nyt noista kaikista tulee varmaan vihamielisiä. Joo. Noi pahikset niinku ottaa mielenhallintaan noi Vortigantit. Voi perkele. Shit. Jaha. Se olikin sit näköjään sit niin kova paukku, että kaatu taas koko peli. Toi olisi periaatteessa hyvä kohta lopettaa koko tää lähetys tähän paikkaan. Ai. Mä nyt tiedän, jos tää on finaalilähetys, niin kyllä mä nyt pitäisi päästä sinne Nihilantille. Mun mielestä tää on niinku vikakenttä. Xen Gonarxler Interloper Nihilant. Eikö se mene niin tää niinku, että tää olisi niinku toka vikakenttä ja sit vikakenttä on se Nihilant, eli se pääpomo. Eli meidän ei pitäisi olla näin kauhean kaukana siitä loppuvastuksesta. Riippuu tietysti siitä, että kuinka pitkä tää Interloper on, koska tää alkoi just äsken tää episodi. Ja toi Gonarx Lair episodi oli aivan helvetin pitkä ja tylsä, mutta en mä tiedä, tää ainakin alkoi hyvin tää Interloper. Vaikkakin kaatui sitten saman tien.
oikeastaan niin, mun olisi pitänyt tappaa oikeastaan noin alienin pomopäät varmaan ensin. Eikä niinkään noita... Joo, koska sitten ne lopettaa noiden mielenhallinnan, jos mä saan ne tapettua, noin alien kontrollerit, eli noin lentävät mega-aivopäät, mutta helpommin sanottu kuin tehty tietenkin. No, eikö se voi osua siihen? Saavutus avattu. Antimatter over mind. Ilmeisesti, jos mä tarpeeksi on räjäytellyt noita aivoalieneita, niin siitä sai jonkun tollasen. Millähän noita saisi kaikkein parhaiten tapettua? Siis tosi ärsyttävä, kun tää huone oli täynnä kaikkea niinku varusteita. Ja nyt sit taas niinku nyt ilmeisesti ne ei oo enää käytössä silleen. Nyt taas kun niitä tarvis. Silleen. Niin, puutiaisaivot. Kuolkaas nyt kaikki. Eikö se vois kuolla? Et sä voisit sä kuolla. Noni. Ei, niitä tulee koko ajan lisää. Ai mistä noi tuli? Au. Tä voisitte kans ehkä auttaa vähän, kun mä yritän just pelastaa teidät torjuudelta, tiedätkö? Tä voisitte käydä noita sortajianne vastaan, tiedätkö? Mutta te vaan nyyhkytätte täällä. Okei. Nyt ne ehkä ne kaikki aivoallut kuoli. Taisi mä mennä takas tonne. Sinne jäi hirveästi kaikkea matskuu nimittäin, mikä olisi ollut kiva saada käyttöön. Eks mä enää pääse takas tonne ylös? Täältähän tänne pääsee. Ehkä. Joo, täältä ylös. Takas tonne. Siis toi oli ihan siististi ja lore ystävällisesti tehty toi kohtaus, koska niinku noi, se näytti, että miten noita vortikantteja niinku orjuutetaan ja mielenhallitaan. Mut mitä ihmettä, eikö tää nyt voi oikeesti palata enää tonne? What the fuck? Näkymätön seinä niinkö? Vanha ystävämme näkymätön seinä. Ei, kyllä se pääs sinne. Siinä oli vaan taas joku outo bugitus. Noniin. Ja nyt täällä oli mun mielestä matskuu, mikä jäi vielä niinku hyödyntämättä. Joo. Täältä saa vaikka mitä kaikkea kamaa. Noniin. Very nice, very nice. Mitäs? Onks täällä jossain nyt vielä joku paha allu? Vortigantti nyyhkyttää. Täällä on jotain korea. Mitäs nyt sitten tapahtuu oikein?
Onko se nyt sit vaan, että tuolta pitäisi saada toi teleportti jotenkin käynnistettyä tai jotain? Koska täällä ei nyt näy olevan hirveästi mitään tapahtumassa. Pääsisikö tuonne? Ovi auki. Ei pääse. Ei pääse sisään. Tuollakin on jotain tavaraa. Chö. Täältä on mennyt joku rikki. Pääseekö täältä jatkaa jonnekin? Tämä on vissiin eri hissi kuin se, millä me tultiin tänne. Okei. Oh-oh, tuolla on toi iso möllykkä. Gargantua. Pääsääks tonne hyppäämään? Pääseehän sinne. Onks vesiputouksen takana salaisuus? Ei. Se yleensä kuuluu kaikkeihin peleihin, että vesiputouksen takana on aina salaisuus. Tällä kertaa ei ollut. No. Tässä voi harrastaa lintubongausta. Hei, nyt me päästiin vesiputouksen taakse, mutta täällä ei kyllä ollut mitään. Vesiputouksen takana ei ollut mitään tällä kertaa. Mikä se on? Käpy. Alieni käpy. Tää menee nyt taas kyllä ihan eri suuntaan mun mielestä kuin siinä vanhas pelissä. Tai niin, no siinä oli kyllä joku tappelu vielä sitä Gargantua vastaan, että se on ilmeisesti nyt vielä tulossa se tässä. Kävellään jotain jättiä.
jätti puuta ylöspäin. On taas hienoja sieniä. Wow! Pitäis kattoo mihin kävelään. Kai tonne pitää hypätä sitten, mä tiiin. Oh shit, no sieltähän se tulee. Siinä paha missä mainitaan. Jaha, tää olikin umpikuja. Juokse, juokse, juokse. No älä sit juokse, kun kuole. Pitkästä aikaa päästään juoksemaan karkuun tuollaista jättiläismäistä vihollista, ja mä toivon nyt, että ton voi kuitenkin tappaa sille ei-skriptatusta. Tai siis silleen, että sen voi tappaa ihan reilusti, ettei tarvi odottaa, että se kuolee vaan jostain tietyssä kohtaa. No niin, ja ei. Miksi nämä on niin pieniä nämä areenat? Onks tää semmonen, että tässä pitää juosta karkuun nyt vai? Okei, joo, ei sinne näköjään myöskään. Onks tää semmonen, että pitää juosta karkuun vai pitääks tässä pienessä tilassa nyt saada hengiltä tai karkantua? Pitäis saada niinku ihan räjähteillä tapettua kyllä, mutta no, nyt mä heitin ihan granaatin tonnekin sit varmuuden vuoksi. Täällä ei oo mitään, tää on umpikuja. Okei, mut mä voin mennä tänne piiloon tätä ja toi ei tee mitään. Kiva bugitus. Hieno bugitus. No, mutta nyt me voidaan testata, että jos me ammutaan kaikki aseemme tohon noin, niin kuoleeks se? Vai onks tää taas skriptattu pakoon juoksemisskenaario? No ei tunnu edes tehoa vaan tohon. Mulla on hieno tommonen Sailoni tyyppinen silmä. Joo, ei perkele, ei se kuole mihinkään. Sen olisi pitänyt kuolla jo. Voi Black Mesa. Voi Black Mesa, minkä teit. No. Eiks mä nyt saanu edes? Eiku niin joo, nyt mun pitää laittaa SV Cheats 1, eiks niin? Sit Impulse 101. Niin. Joo, ei. Siis toi on tehty kuolemattomaksi myös. Siis se on niinku ihan, siis vaikka sitä ampuu kuinka paljon, niin se ei vaan delaa. Voi hemmetti tätä. Miksi on pitänyt tehdä näin? Miksi? Siis se ei ole mun mielestä tollanen siinä alkuperäisessä pelissä, vaan sen pystyy tappamaan kyllä. Mitäs helvettiä tässä nyt pitää sit tehdä taas? Olisiko nyt
Niinku what? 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 Siellä se vaan möllykkä möllyttelee. Möllykkä. Ei tännekään voi juosta karkuun. Jotenkin tänne ylös sitten ehkä ilmeisesti pitäisi juosta. Jost jotain kautta. Miksi? Miksi ei tää voi olla kunnon taistelu vaan nyt? Miksi pitää olla joku tämmönen ihan ihme skriptattu paska taas? No niin, jotenkin joo tonne ylös, mutta nyt mä taas putosin väärään paikkaan. Laskeutumissuuttimet. Möllykä. Tosta jonnekin vai ei? Eiku tosta joo tonne piiloon. Noniin. Joo, tää oli nyt sit se oikee suunta ilmeisesti, mihin pitää juosta. Paitsi et nyt mä jäin taas jumiin. Voi jumalauta. Koska siinä ekas Half-Lifeissa on niinku tyyli joku 6 granaattia tai jotain, ei se vaadi sen enempää, ja sit toi on tapettu toi möllykkä, mutta tässä se nyt on päätetty sit tehdä kuolemattomaksi. Häh? Mitä? Nyt 2! What the fuck is going on here? Tietenkin se pitää olla niinku vaan yksi tietty rööri, mistä voi juosta karkuun tota. Ja jos et mene siitä, niin sit... Then you're dead. Noniin. Siis näitä on joka paikassa. Näitä on 3 täällä. Siis nää on nyt päättänyt spämmätä koko tämän paikan täyteen noit karkantuoita sit. Ei jumalauta, mitä täällä tapahtuu? Niitä tulee ihan joka suunnasta. Ja nyt täällä on sit 1 000 000 kaikkea muutakin mölliä. Eihän tässä on nyt mitään järkeä enää. No niin, ja mihin... Mihin sitä nyt sit taas jouduttiinkaan? Jee. Tää ei oo mun mielestä hyvää kenttäsuunnittelua nyt. Tää on mun mielestä aika sekavaa kenttäsuunnittelua. Joo, ei sinne taas kuulunut mennä. Joo, tiedetään. Siis hetken aikaa tää oli taas jees, kun oli sitä vortikanttimeininkiä, mutta nyt tää on taas kyllä niin sekava meininki, että what the heck. Tää tulee niinku joka suunnasta kaikkee. Ja... Mihin kuuluu mennä, niin se onkin mysteeri. Tosta ehkä hypätä tonne, oisko? No niin, ja sieltäkin tulee lisää. Ja joka suunnasta niitä. Mitä ihmettä? No tonne sit seuraavaksi. Joo, siis... Siis siinä alkuperäisessä pelissä noita oli 1. Nyt niitä on niinku 1 000 000 täällä. Ja ne vaan tuijottelee tuolla. Tää on vähän niinku silleen, että paskat Doom-kentän tekijät laittaa 100 kyberdemonia yhteen kenttään. Niin tää on vähän niinku samanlaista spämmäystä nyt kyllä. Tästä pystyy hyppäämään jonnekin, mutta minne? Suoraan noiden niinku syliin. Miksi? Mitä ihmettä? I don't like this one bit. Nyt tää kohta rynnii taas tuolla. Tuolla on yksi kaveri taas
tuijottelee ja... Että ei taas mitään havaintoa, että mihin tässä pitäisi mennä. Niinku... Tämä ei ole hyvää kenttäsuunnittelua nyt kyllä. Tämä on erittäin sekavaa. No niin, ja tuolla on nyt yksi kaksi tollasta sylikkäin. What the fuck? Nyt ne jumit, nyt ne on kiinni toisissaan tuolla sitä paitsi. Taas. Miks tää on näin paskasti tehty tää loppu? Mä en nyt yhtään tykkää tästä. Tää niinku... Ehkä toi on joku niiden pariutumistanssi tai jotain. Ehkä ne tekee poikasia siinä. En mä ymmärrä. Tuon mä oon tappanutkin jo kertaalleen. What the fuck? Tuollakin on niinku, noita on kaikki on niinku kahteen kertaan ja toisensa sisällä. Koska miksipä ei. Joka paikka täynnä noita. Ei mitään havaintoa minne mennä. What? Ja ne kaikki vielä bugittaa vaan tuolla paikallaan. Tuolla on toi tommonen hyppyri. Ja sit siitä kun hyppää, niin pääsee vaan tänne. Toi kai ei enää edes huomaa mua. Häh? No, moikka sitten. Ilmeisesti meidän kuuluu jatkaa tänne. Kai. No niin, ja sieltä tulee taas lisää noita. Tylsää. Ja sieltä tulee taas lisää noita. Voi herranjestas sen. Tää on vaan tämmönen yksi pitkä kujan juoksu koko tää kenttä. No niin, ja sit tää taas löytää just tietty yksi reitti, mistä voi kävellä, ja sit tää bugittaa tää kenttägeometria tietenkin, koska miksi ei bugittaisi? Sitten seuraavaksi. Okei, toi näytti hetken aikaa ihan siistiltä, kun ne on tuolla kaikki vaanimassa mua. Nyt niitä vituttaa, kun ei ne saa näet mua kiinni. Lähti kaikki himaan sit vaan. Moi moi! Just joo. Just joo. Olipas taas hölmösti tehty kohtaus. Täällä ei oo mitään kiinnostavaa. Mihinköhän sit tosta joutuu, kun tosta hyppää?
Älä nyt sano, että mä joudun taas hyppäämään noiden syliin noiden otusten. Pääsisikö tosta tonne ylöspäin kuitenkin? Joo. Wahuhu. Jihuhu. Aha. Tuolla ei ollut mitään. Okei. Mielenkiintoinen miljöö taas. Tää on ihan hienon näköinen ympäristö taas, mutta mitähän sekoiluun tähän liittyy nyt sitten? Tällaisia erilaisia röörejä. Mistä rööristä pitää mennä sisälle? Pääseekö tuolta kiipeämään liejua pitkin ylös näköjään? Mihilantin ääni kuuluu? Ollaanko me lähellä sitä vai onko tässä vielä jotain ennen sitä? Vai tullaanko me nyt vasta siihen mahdolliseen alienitehtaaseen, mistä puhuin aikaisemmin? Okei. Noin ampumalla pääsee eteenpäin. Ui haha! Okei. Okay. No, tää vaikuttaisi nyt siltä, että me mennään sinne tehtaaseen. Joo. Täällähän nämä kaverit on duunissa. Vetä sähköjohdon irti. Eikö tästä nyt pääse mukaan jatkamaan? No mitä ihmettä? Eikö vai pitääkö toi jotenkin räjäyttää tuolta? Joo. No niin. No joo, nyt ollaan todellakin alienitehtaassa. Wow. Epäselväksi jää, että mitä ne oikein tekee täällä, mutta kova teollisuustuotanto täällä selvästi on käynnissä. Veri kuola.
Moikka kaverit. Tää on hauska, että nää ei oo sun vihollisia tässä. Okei, tässä on nyt joku putslaus. Täällä menee niinku johtoa jos vaikka mihinkä suuntaan. Se on niinku kolme valoa. Tossa palaa yksi valo ja tossa palaa yksi valo. Jotenkin tarkoitus, että noin kaikki valot pitäisi saada käyntiin, en tiedä. Tuossa on niinku jotain tankkeja, jotka on osittain tyhjiä ja osittain ei. Tuosta ei päässyt nyt ylös kuitenkaan. Tänne voisi päästä jostain, ei ainakaan tästä. Tänne ylös nyt pääsee sit oikeesti mitään kautta. Outs, okei. Okay. Se oli räjähtävä. Niin kuin jotain mömmöä. Ei näitä nyt voi painella näitä mitään nappeikaan. Hei, ton sai irti. Okei. No niin, no nythän tää rupesi toimimaan. Eli toi menee tohon. Aa, niin aha, okei, nyt toi nousee korkeammalle tasolle tuolla toi systeem. Kun laittoi enemmän virtaa. Nyt pääsee sit tänne ja... Hieno tietokone sulla siinä. Niin, no, sulla on siinä reikä seinässä. Se ei nyt auttanut meitä hirveästi mihinkään. Pääseeks tosta sit tonne? Chiu.
Tää on nyt eri paikka taas. On kyllä paljon kaikkea johtoa ja systeemiä täällä. Toi on jumissa, toi ei lähde irti. Toikaan ei lähde irti. Voi hemmetti, mitä ihmettä. Nyt jäi kiinni johonkin tänne väliin. Sähköjohtoa riittää ja tuolla on jotain ihmeellistä. Tonnekin pääsis hyppäämään, mutta onkohan se suositeltavaa? Ihmeen suolistoon mä nyt jouduin. Ilmeisesti tää oli ihan oikea paikka. Jos tän nyt kytkee sitten täällä tohon rööriin, mitä tapahtuu. Sieltä tuli yksi lisää. Sen kun kytkee tohon, niin sit taas tapahtuu jotain, mutta en tiedä mitä. Tämä pitäisi varmaan kytkeä tohon. Tuolla olisi yksi tollanen, mutta mitenkäs sinne pääsee? Tää on kyllä ihan hauskaa mennä täällä niinku alienien koneiston sisällä. Siitä sitten vielä yksi kiinni. No nyt. Tähän nyt sit rupee tapahtumaan. Oh-oh. Oh-oh. Ihmettä tapahtuu. No. Ikäviä alienikontrollereita rupes tulee tänne. Onks niitä vielä joku jossain? Noi toimii nyt kaikki. Ja näin huippunopeutta tuolla noi systeemit. Pitäisikö noiden päälle yrittää hyppiä? Tää meni rikki koko näiden hienot systeemit taas täällä. Okei, ei. Nähtävästi näiden päälle hyppiminen oli erittäin huono ajatus taas vaihteeksi.
mitähän sitä sitten pitäisi tehdä? Mikä toi on? Nähtävästi joku systeemi, jonka voi räjäyttää. Ahaa, hetkinen, nyt siitä hävisi se punainen. Ne on, tarkoittaako se nyt, että tohon voi kävellä? Joo. Ahaa, ja sit täällä on jotain. Putkessa menee limaa. Limaputki. Toi punainen on varmaan joku semmonen, mihin pitäisi tähdätä. Koska se on värikoodattu niin selkeästi. Tuolla olisi joku rööri, mut sinne ei ehkä pääse. Mitähän tonne pääsis? Pitäisikö tuolta käydä sammuttamassa joku systeemi? No me päädyttiin tänne ihan... Päädyttiinkö me ihan tänne jonnekin alkuun? Ei, tuolla on tommonen pumppu. Se pitää käydä sammuttamassa. Noniin. Tää on mukava, kun tää on paljon loogisempi tää alue, kun ne, se äskönen sekava sekamelska. Tässä niinku edetään tälleen ihan asia kerrallaan. Eikä tässä ole myöskään niin paljon insta-deathia, niinku ei kuole koko ajan joka hetkellä. Nyt me ollaan täällä punaisessa paikassa. Siellä on joku hieno kristalli. Kristallisysteem. Moi. Ei oo tainnut tulla Gordon Freemanin seikkailut osa 3. Kyllä koko internet olisi räjähtänyt, jos joku Half-Life 3 olisi julkistettu. Nythän tuli se Half-Life Alyx, mikä toimii niillä virtuaalilaseilla. Mikä on silleen ärsyttävää. Pitäisi ostaa oikeastaan kokonaan uusi tietokone. Tää on siinä virtuaalilasit sitä varten, että pääsis pelaamaan sitä. Koska tää kone aika varmuudella ei jaksa pyörittää sitä. Ja ne virtuaalilasitkin maksaa joku 100 tai 200 tai 300 tyyliin. Niin sitä ei ihan heti olla tällä kanavalla ainakaan pelaamassa. Mut. Se olisi se uusin. Et se kuitenkin niin kuin uusi episodi Half-Lifea tullut sitä kautta, että kyllä ne kuitenkin niin kuin tekee jotain sillä franchisella edelleen. Niin kuin. Se voisi viitata vähän siihen suuntaan, että ehkä sieltä vielä jotain jatkoa myös Freemanin seikkailulle on jossain vaiheessa tulossa.
tässä hittoa täällä tapahtuu? Okei, noi niinku tekee noita alieni solttui tuolla. That's pretty cool. Kasvattaa niitä tollasessa. Koska noilla on niinku sama ruumiin rakenne periaatteessa kuin noilla vortiganteilla, niillä on niinku sama määrä noita. Tai ei välttämättä noilla vortiganteilla, mutta esimerkiksi niillä karkan tuolla ja tolla on samanlaiset. En tiedä. Ja itse asiassa myöskin niillä lentävillä isopäisillä alieneilla on vähän samantyyppinen. Että niillä on tommonen pikku käsi ja sit noin isot kädet. Mut nää vortigantit taitaa... Eiku kyllä niillä... Joo, kyllä niillä vortiganteillakin on toi niinku pikku käsi tossa noin. Toi kolmas pieni käsi. Et ne on niinku periaatteessa kaikki jotenkin samaa lajia, mut niitä on niinku muokattu. Jotenkin geenimanipuloitu noita eri tyyppisiksi. Joo, se on lähinnä se hinta ja sit tosiaan, että kyllä varmaan niin kuin pitäisi hankkia just kokonaan uusi tietokone sitä VR:ää varten, että ei taida ihan tällä kokoonpanolla olla niin järkevä investointi. Mutta oli se aikoinaan, sen takia piti hankkia uusi tietokone, kun Half-Life 2 ilmestyi, että se jakso pyörittää sitä. Muistan, että Half-Life 2 ei enää pyörinyt sillä mun Pentium 3:lla, mitä yritettiin tässäkin elvyttää tässä yhdessä lähetyksessä. Sen takia piti aikoinaan hankkia parempi kone. Ehkä se sitten Half-Life A1:ia varten pitäisi hankkia jossain vaiheessa sitten taas uusi kone. Half-Life on niinku se, mikä saa päivittää teknologiat aina. Eiks me tultu tosta noin? Mihinkäs tässä nyt pitäis niinku oikein suunnistaa? Tää ei niinku tee mitään, tää vaan pyörii tässä näin. Nää kaverit ei oo yhtään avuliaita. Niin tota sähköjohtoa ei saa irti. No ei räjähdä miksikään. Ahaa, tuolla on niinku... Olisi toisella puolella tällaisia räjähtäviä juttuja, mutta toi ei kuitenkaan räjähdä miksikään. Onpas outoa. Tuliks mä täältä vai enkö? Jaa, eikö täällä? No niin. Mitä? No joo, nyt noi menee tonne ja nyt noilla voi räjäyttää sitten toisenkin. Paitsi et hetkonen, miksi ne jäi nyt tohon kiinni? Aha! Se nyt sit vähän taas räjähti silmille. Wolfenstein Cyberpilot on tehty VR-pelinä. Enpä oo kuullu. Ihan mielenkiintoista tietysti. Tai sit pelata vaan niinku kaikki vanhat FPS-tuulilla. Esimerkiksi se Serious Samhän on tehty sillä Fusion-moottorilla niin, että sen pystyy pelaamaan VR:llä, niin se voisi olla aika mielenkiintoinen kyllä Serious Sam kokeilu. Niin, nyt se ei tällä kertaa se ei räjähtänyt mun silmille. Kiitos. Noin. Ja sit mitä? Täällä ei oo mitään.
Mitäs täällä sit valmistetaan? Nää on niitä niiden aseita, niitä tällaisia. Eli nääkin on niinku tälleen näitä geenimanipuloidaan tai kasvatetaan näitä näiden niinku orgaanisia aseistuksia täällä. Aika hauska. Okei, mitä nyt tapahtuu? Siellä tulee... Siellä tulee jotain ihme emoji hyökkäystä. Mihinköhän täällä sitten pitäisi nyt oikein mennä? Pääseeks tonne jotenkin? Tuolla menee niinku ylös noita monstereita. Pääseeks tästä jonnekin? Näistä joku auki kenties. On, tää oli auki. Mitäs hyötyä tästä on? Ei paljon mitään. Jaha, täällä oli tällainen mesta. Moi. Tällä langa. Kaifarit siellä hommissa. Röp. Seuraava osasto. Mitäs täällä sitten tehdään? Valmiita noita monstereita kulkee tuolla putkessa niinkö? Okei, tuolla on tommonen rööri. Sinne varmaan olisi tarkoitus päästä. And then what? Tuolla olisi tuollainen sähköjohto taas, mikä pitäisi saada käyttöön. Ja tuohon ei ehkä kannata mennä. Tuollakin on tommonen sähkö jo. Sitten minkä... Aha, no niin, sieltähän se tuli kiinni. Niin, siitä virta... Virta poikki. Vielä yksi sähköjohto tuolta irti. Naps. Sitten vihreä sen rooliin. Naps! Ja mitäs nyt sitten tapahtuu? All hell breaks loose.
joku hälytys vissiin täällä nyt käynnistyy, joo. No niin, eiköhän ne... Tietysti panokset loppu saman tien. What the heck? Älkääs nyt tappako mua, hei. Ne otti mielenhallinnan käyttöön taas. Otti tota noin portigantit hallintaansa, piru viekään. Eipäs mielen hallita mun kavereita nyt. Oliks täällä vielä joku mulkero? Ei. Mitäs nyt sit kaverit? Sähkö toimii taas, mutta täällä on nyt tota punaista sähköä joka paikassa. Ja se tarkoitti viimeksi sitä, että kuolema tulee. Eli jotenkin toi punainen sähkö pitäisi nyt saada pois päältä. Mitenhän se sitten tapahtuu? Tjö, mikäs tästä nyt puuttuu nyt sitten tästä hommasta? Pitääks mun sit vielä jotenkin kuitenkin uskaltautua hyppää tonne, kun... Viimeis kun mä hyppäsin tollasen punaisen systeemin päälle, niin se oli kuolema. Joo, kyllä se nytkin on kuolema. Se on hidas kuolema näköjään. Okei. Okay. Oli niin hidas kuolema, että me ei niinku saman tien kuoltu siihen. No, kai se riittää sitten. Paitsi että... Tuliks me nyt oikeeseen paikkaan? Mitä hittoa täällä tapahtuu? Aa, tuolla on tommonen systeemi. No niin, nyt rupee toimimaan ehkä vähän paremmin tää homma. Mitä? Kuka heitti mut kurssista ohi? What the heck? Törmäseks mä tohon systeemiin? Jaha, sivu arvostaa hömpää. Kiitos hömpän arvostuksesta. Mä törmäsin tohon putkeen äsken. Ootas nyt. Onks täällä pitäis olla jossain toinen tommonen pumppu, mikä pitäis rikkoa. Onhan se tuolla sit jossain. Apua. Aika lähellä kuolemaa ollaan nyt taas vaihtelun vuoksi. Eiks tää vois päästä ylös nyt tuolla? Come on! Ylös, noni. Tuolla on tommonen. Teem. Eikä oo enää. Mites me päästään nyt ylös täältä? Tätä pitkin vai? Ilmeisesti. Ja nyt sitten, mitähän nyt sitten tapahtuu? Tohon pisiin seuraavaksi kiinni. Me ollaan aika lähellä tota suojakenttää. Pitäis vielä löytää joku
pumppu, mikä tuhota kaikesta päätellen. Onko se sit tuolla? No, ehkä, mutta mihinkäs me nyt taas jouduttiin? Ei. Se oli väärä osoite. Se oli aivan väärä osoite. Eikö se voisi mennä tänne? Kyllähän se pääsee sinne noin ikään. Missäs hiton röörissä me nyt sit taas ollaan? Röör. Siitä vähän latinkia. No sain jo yhden tollasen, no niin. Ei. Tässä oli yksi tommonen kiinni. No niin, nyt mä sain yhden tommosen. Mä tiedän mitä mä teen tällä, mutta musta tuntuu, että ehkä täällä on jotain käyttötarkoitusta tässä näin. Mä en voi räjäyttää sitä millään. Mikään näistä ei toimi veden alla. Toimiks toi? Toi. Jes. Vitsi, mä oon hyvä. Ja sitten johonkin seuraavaan rööriin. Jiu! Vesiliukumäki. Hyi! Nyt me ollaan täällä näiden keskellä näiden möllien. Möllimöllit vaan siellä. Kuulostaa niinku junan vessa. Samanlainen suhina. Toimii kuin junan vessa. Voi ei, vielä lisää näitä tällaisia systeemeitä. Niinku nyt me ollaan toisella puolella tätä suojakenttää vissiin. Täällä niitä pumppui jossain, ei näy. Jatketaan vaan putken päällä kävelyä. Tähän kummaa täällä sitten tapahtuu. Tämä näyttää vähän vaaralliselta. Toi kaveri on delannut tonne. Apua. Täällä on kaikki mennyt päin helvettiä, vähän niinku tässä osastossa. Pitäis varmaan päästä tonne rööriin jotenkin. Ehkä. Joku tuollahan on tollanen
pumppu. Se pitäisi jotenkin saada uhattua. Olisiko granaatti mitään? Noni. Nice. Jaha, paitsi, no nyt tulee sit lisää näitä ikäviä tyyppejä. Et sinne satuttaa ikävästi. Eiks mulla taas oo mitään hyviä aseita? Niin. Menkää muualle siitä. Tuolla on toinen tommonen pumppu. Dodii, ja nyt taas sitten matkustamaan ylöspäin. Ei mennyt nyt ihan nappiin vissiin. No niin, sieltä uraani säiliöt mukaan ja oho, olisikohan se tässä nyt vihdoin tää tehdasosuus. Päästäänkö me nyt vihdoin Nihilantin luolaan vai onko tässä vielä joku käänne? Joo, tää näyttää aika lopulliselta. Mä tykkäsin tosta tehdaskentästä kyllä. Se oli kiva. Se oli taas sellaista älyllistä hommaa ja tota, hienoja yksityiskohtia ja tollaista noin. Se ei ollut sellaista älytöntä sekoilua niin kuin se Gonark's Lair-episodi, mutta mitähän tässä nyt sitten tapahtuu? Wing. Boing. Jatkuu vielä tehdasmeiningit. Oh shit, no nyt ne rupes testailemaan niitä alienisolttuja, mitä ne on väsäilleet siellä niissä koeputkissa. Koeputkiaikuiset tulee nyt sieltä käytäntöä. No ai nyt se tuli siis sivustakin joku toinen. Dakadakadakadakada. Huono hetki ruveta lataamaan pyssyä kesken tappelun. Pitääks meillä olla taktisempi? Tälleen vaanii sitä tuolta. Mä en tiedä oliks toi kauhean taktista. Apua! No joo. Aha, moi.
Moi kaveri. Älä sano, että mä tallensin nyt tohon ja mä kuolen noihin kärpäsiin seuraavalla hetkellä. Don't say it! Don't say it! Moi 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 moi! Huhhuh. Se luuli yllättävänsä, mutta mä yllätinkin sen takaisin. No niin, onks täällä nyt vielä joku kaiffari yrittää jotain yllätyshyökkäyksiä. Aina teleporttaa sisään. Nice. Very nice. Tossa oli kiva tuollaista vanhan Half-Lifein tuntuu tuollaista taktista taistelua. Tuolla on lisää noita kaiffareita. Raketin heittämällä, kun toi pitää hoidella nyt sitten. No eikö se osunut ees? Voi hemmettä, no antaa olla sitten. Se tulee tuolta. No ei se kuollut ees vielä siihen. No niin, kaksi terveyttä. Nyt on asiaa. Nyt puhutaan asiaa ja nyt sieltä tulee noita kärpäsiä. Kärpäsiä! Ei. Ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä räjäyttää raketin heittämällä itseään naamaan. Kokeillaan vähän jotain järkevämpää toimintatapaa. No. Mitä ihmettä? Toi niinku lensi jossain ilmassa toi kaveri. Ha? Miten toi ei niinku kuole yhdestä raketin heittimen raketista? Kyllä mä suvaitsisin, että noi vois kuolla yhdestä iskusta. Nyt tuli tallennettua erittäin paskaan paikkaan. Nyt tuli kyllä niin paska tallennus, että ei mitään rajaa. Jos vaan juostaa läpi tästä. Joo, ei ollut hyvä ajatus. Ei ollut hyvä ajatus. Kun toi räjähtää naamalle toi raketti, niin se ei toimi. Vitti, tuolla on tommonen... Äkkiä tonne latautumaan. Lataamoon. Noniin, kiitos. Uhu.
mä tiedän. Mennään tosta Röristä. Röri! Ystäviä vai vihollisia? Nää on onneksi ystäviä. Gagungugunga. Mitäs sitten? No? What? Oh shit. Mihin mä nyt kuolin? Ai jaa, sieltä tuli tuolta ovesta noita alieneita. Enpä huomannut, että ovi avautui. Jossain vaiheessa toi ovi siis avautuu. No, mistä ne tulee? Okei, mihin ihme kakkakasaan me nyt jouduttiin? Tää on joku jätteiden käsittelylaitos nähtävästi täällä. Näin niinku jotain hylättyi noita alieni solttui. Musta noin näyttää niiltä alieneilta. Moi. Jei, taas junan vessa lähti toimimaan. Joo, tuolta tulee niinku noita käytettyjä ruumiita tulee tuolta niinku. Mutta mites me päästään hittoon täältä kautta? No niin, mitäs sitten? Olikohan se nyt tämän tuotantolaitoksen viimeinen osuus? Sekin oli ihan siisti. Siisti kenttä. Vielä jatkuu. Ai niin joo, niinhän se oli siinä joo, siinä alkuperäisessä Half-Lifeissa, että ne pakkaa niitä tollasiin niinku... Mitä noin nyt sitten on? Säiliöitä. Niinku purkitettuja alieneita. Säilöntäpurkkeihin, säilykepurkkeihin pakattuja alieneita.
Joo, noissa purkeissa. Purkeissa menee niitä tota alienisolttuja. Tuosta nyt pääse kulkemaan. Pääsihän siitä. Okei. Selvästi havaitsi, että mä en oo... Joo, ai, tää on kaunista. Siis tämähän näyttää siltä, miltä se näyttää just siinä... Alkuperäisessä Half-Lifeissa se varsinainen tuotantolaitos, että noita purkkeja menee joka puolella tuollaisilla liukuhihnoilla. Holy shit! Tää on kyllä hieno. Tää on kyllä hieno tää tehdasosuus. Äkkiä pois sieltä vedestä, kiitos. Tässä oli vielä tällaista teleporttileikkiä tässä lopussa. Tämä on kyllä hieno. Hieno päivitys klassikosta. Taas vaihteeksi. Tämä on ristiriitainen tämä Black Mesa, kun osa näistä on aika kehnosti toteutettu, mutta sitten taas kyllä hienoa meininkiä vaihteeksi. Tuonne pitää kiivetä. Sit mitä? Pitäisikö se hypätä tonne? Siinkin. Tää teleportti seuraava, ei. Toi on ulostuloteleportti eikä sisääntuloteleportti. Mitäs nyt sitten tapahtuu? Okei, lasereita, kuolemaa, ei ollut hyvä ajatus. Ilmeisesti meidän pitää mennä tuollaisen systeemin päälle ja sitä kautta mennä tosta.
Miau. Tästä tuli jo mieleen Portal. Okei, tuo oli väärä suunta. Tää on ehkä parempi suunta. No, ei ihan mennä nappiin se hyppy. Nappihyppy! Noni. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Tasohyppelyä. Missäs hiton suolistossa me nyt sitten ollaan? Ei, me ollaan edelleen täällä tuotantolaitoksella. Pääsen jatkamaan, mutta pitäisikö pudottautua tonne alas? Tää etenee niin paljon mukavan loogisemmin kuin se siinä Gonarkin lairessa piti koko ajan ihmetellä, mitä helvettiä, mihin tässä pitää mennä. Tää on niinku tällaista, etenee tosi hyvin tää kenttäsuunnittelu loogisesti seuraavaan etappiin koko ajan. Mitäs tää nyt sit toimii? Tästä tulee tämmönen suojakenttä tohon taakse.
Okei, ei sinne. Vitsit. Tallensinkohan mä nyt väärään paikkaan. Mitä tässä pitää tehdä? Näinkö se jotenkin menee tonne sivulle? Jatkonen nyt. Mistä tästä aukee joku juttu? Mutta nyt mä hyppäsin liian nopeasti sinne. Se pitää odottaa, että toi tulee tosta tonne sivulle toi. Tää, minkä päällä me seistään. Näin. Okei. Okay. Ja sit mitä? Holy moly. What the fuck is going on? Tästä tulee kyllä aika paljon Portal mieleen, se on tämmöstä niinku älytasoloikkaa. Pitää olla koko ajan varuillaan, että mihin seuraavaksi, mistä tulee seuraava vaara. Oh no. Edelleen ollaan hengissä. Mitä seuraavaksi? Vaaroja luvassa. Yes. Very nice. Mitäs sitten? Tultiinko me tuolta? Onks tää mihin meidän kuuluu jatkaa vissiin? Joo. Okei. Yritin päästä tollasen päälle, mutta enpä osannut hypätä oikees kohtaan. No. Hyi, mihin tässä pitää nyt mennä? Perkele. Hyppään nyt sinne oikeaan suuntaan, hitto vieköön. Nyt tää rupes sekoilemaan taas. Mä tiedän mihin kuuluu mennä, mutta toi ei päästä mua sinne. Täällä tulee liikaa tyyppejä vastaan. Ois pitänyt mennä tosta ylös tonne noita mäkeä. Otetaan tää käyttöön, tää on parempi. Parempi ase. Right tool for the job, no niin ja... Sitten eteenpäin. Mitäs täällä sitten tapahtuu? Täällä on joku binäärijärjestelmä tietokoneessa selvästikin. Pyörii. Tai sitten ne on noita inventaario noista purkeista, että mitä niiden sisältö on, mutta... Pitäisikö täällä tehdäkin jotain? Onks tää vaan tämmönen hieno huone?
ykkönen nyt. Mihin mä nyt tipahin? Se oli väärä paikka. Se on myös hyvät musat tässä kohdassa. Mihinhän tässä pitäisi nyt mennä? Sori kaveri, toi oli pakko tehdä. Se oli vanha kunnon instant death. Okei, no nyt tässä nyt tulee taas kuolemaan niin että näköä haittaa. Mitäs täällä tulee edestä ja takaa kaikkea monsteria nyt? Moi. Mä oon täällä piilossa. Vitsi, noi on nyt tappavia, kun noi tappaa taas kerralla. Kerralla kuoliaaks noin sähkötyypit, mut sit sä oot se oikee vihollinen, noin kun mä saan hoideltua, niin sit ne ei kontrolloi noita. Vai sitten kontrolloi silti niitä, kukas siellä vielä hallitsee mielenhallintasäteillä noita alieneita. Perkele, mun on pakko tappaa noi vortigantit, koska muuten ne tappaa mut. Ei ole nyt muuta vaihtoehtoa, sori kaverit. Itse näitä riittää nyt taas. Nyt ei sit tietenkään taas tuu mitään terveyttä mistään. No niin, ja sit hypättiinkin sit näköjään sinne.
Au. No. Mitä nyt niitä tulee liikaa noita paketteja tuolta? Apua! Vielä viimeiset alienikontrollerit ammottava. Huhhuh, me täydettiin päästä läpi tästä kohdasta. Se oli aika siisti. Aika siisti meno. Ei vitsi taaskaan, mä en osunut ton purkin päälle. Mä yritin, mutta... Oho. Muuttuu aika uhkaavaksi tää meno. Red means scary. Kuten eräs toinen pelien pelailija tykkää sanoa. Okei. Tää juna ei nyt mennyt mihinkään. Vitsi, mä vähän lähdin liian myöhässä tästä junasta pois. Ui, mitä ihmettä, mihin mä jouduin? Uhuh, tuolla on korkealla jossain. Mitä hyötyä olla täällä? Onks mä ihan väärässä paikassa nyt? Tää vaikuttaa, että tää ei nyt johda yhtään mihin. Olis vielä yksi ylempi taso. Okei. Okay. Tuolla hyppii ja pomppii noita. Ainoa käyttää noita tommosia myös tossa osana tota liukuhihnaa, tommosia hyppytyssieniä. Ei. Wow. Okei. Okay. Se oli aika hauska. Pomppulinna. Tää on pomppulinna. Hei, toikin käyttää tota systeemiä.
Mä olisin halunnut tulla sinne, mut sano sit kun sä oot valmis, niin mä tuun sit sun jälkeen. Kiitti. Se on tietysti sanottava, että kun tää Zen-lisäri tuli niin kun tähän mukaan, tähän Black Mesaan, niin onhan tässä ihan helvetisti pelattavaa, et siis. Ja ilman mitään lisämaksua, niin että se täytyy kyllä sanoa, että vaikka tosta Gonarks Lair-kohdasta mä en tykännyt hirveästi, niin onhan tää hemmetin siistii, että tulee tämmönen NS-ilmanen niin kun lisä palikka peliin, missä on näin paljon pelattavaa. Mihinkäs me nyt taas jouduttiin? Olisikohan se tuolla sit seuraava etappi? Nyt mä pääsin tämmösen purkin päälle. Tää on oikea suunta. Nyt sitä jatkuu vaan. Tää rakennelma. Tää loputtomasti jatkuu vaan ylöspäin. Shit. Mut on huomattu. Tuolla on joku helvetin suojakenttä tuolla möllillä nyt tuolla. Tuolla on tuollainen pallero. On erilainen kuin noin muut. Mikähän merkitys sillä oli? Ja mihinkäs tässä nyt joutuu menemään? Näitä lentelee vaan tuolla noita purnukoita. Allupurnukka, boing! Mut tossa on toi suojakenttä, se pitää saada pois päältä nyt. Joo, mene pois siitä nyt, kiitos. Voi kokeilla sitä. Wow.
Siinä on kaksi semmoista kristallia, jotka antaa tolle otukselle. Kaksi kristallia antaa tolle otukselle tuota suojakenttää. Yksi pois, toinen pois, sitten toi otus pois. Sitten nämä loput soltu pois. Ei riittänyt taas terveys. Kauhean härdelli. Eli toi pois, sinä pois. Sinä pois, sinä pois, sinä pois, kaikki te pois. Noniin. Nyt olisi ihan kiva saada terveyttä. Onko täällä missään sellaista terveyslataamoa? Ei oo. Tuolla on sellainen. Käydäänpä siellä. Mitenkäs me nyt päästään takas sinne, missä me oltiin? Pitääkö meidän ruveta taas hyppelemään näitä jotain ihmerööreä pitkin? Ei. Mihinhän sä nyt luulet päätyväs? Jumalauta. Minne ihmeeseen me jouduttiin nytte? Mut hetkinen, jos mä hyppään tohon teleporttiin, niin mä pääsen pois täältä, eiks niin? En päässykään. No voi jumalauta. Tässä joutuu ihan tänne alkuun saman tien. En mä. Otetaan taas uudelleen mieluummin. Hyppy. Siellä ei ollut mitään mielenkiintoista. Ei nyt pudota sinne. Noi suojakenttä pitäisi nyt saada taas jostain pois. Ootas, tuolla menee tollanen. Se on tuolla jossain se. Sammuks se nyt? Sammu itse asiassa, no niin. Tähän tohon nyt sit taas tulee sähkö. Pitäisikö tonne hypätä sen sijaan? Tuolla olisi niinku jotain.
jotain sieniviljelmiä. Mitäs kummaa täällä tapahtuu? No nyt. Jaha. Oho. Okei. Mä sain sut hengiltä, mitäs sitten? Mä vähän pahoin pelkään, että siinä Nihilantissa on joku tämmönen samanlainen... Oho, oi ei. Mekanismi, että siinä pitää tuhota tollasia kristalleja ensin. Niinhän siinä itse asiassa taisi olla siinä alkuperäisessä pelissäkin. Tähän hittoa nyt sitten. Tämä pitäisi tuhota ja... Toi pitäisi tuhota. Oho. Joku meni rikki nyt. Splat. Tää jatkuu vaan. Tässä voi ehkä taas sanoa, että on ehkä hieman liian pitkäksi vedetty tää homma, koska nyt tässä rupeaa taas, tää rupeaa toistaa itseänsä aika paljon, mutta toisaalta tää on kyllä hauskaa. Hauskaa tasohyppelyä. En mä tiedä, kai mä sit menen taas tänne ja... Mut se ei toimi, koska... Ai ai, ja nyt se tappoi mut. Oi ei. Mutta pitää käydä kyllä nyt tauolla. Itse me ei ole vieläkään päästy tonne tota... Nihilantin luokse. No mitähän nyt tapahtuu? No. Ei, nyt rupes tulee jo ihan väärä peli. Piti olla toi. Hoho. Mitähän nyt? Kello on 3 yöllä ja meininki täällä on sellainen, että me ei vieläkään oltu päästy tätä hommaa läpi. Ai ai. Sih. Katsotaas nyt sitten, mitä täällä käy. Mitä täällä käy? Ollaanko me lähelläkään loppua?
täällä vaan pomppii näitä hemmetin systeemeitä. Jotenkin tuolta nyt pitäisi taas saada toi suojakenttä pois päältä ja tuolla menee noita... Ai perkele, tässä on niinku kolme tollasta, mitkä on vielä aktiivisia. Ja yksi on pois päältä. Eli meidän pitäisi löytää niinku, mihin nämä kaksi muuta vielä menee ja... Ja voi vitsi, näitä on niinku joka puolella. Ne jatkuu tänne pitkälle. Hmm? Vaan niinku loppuu tähän. Voi. Okei, väärä ase. Otetaan tää ase. Jotenkin tonne pitäisi päästä sitten. Noikin voi kaikki rikkoa. Tähän hyötyä siitä. Lasereita. Aha, ne laserit tulee sieltä niskaan, kun ton tuhoaa, eli pitää mennä tohon kohtaan. Auts. Huhhuh. Silti noin. Tää on silti punaisella ja silti sieltä tulee tota virtaa tonne. Aha, mut tää on avautunut. Okei, nyt tosta on enää yksi tommonen punainen virta suoni. Ja se on täällä. Shit.
ikävä tyyppi, kun se kääntää noin mun kaverit mua vastaan. Mut nyt se on hoideltu. Hoideltu pois päiviltä. Laasereita ei se mihin me äsken pudottiin, eli nyt sitten tehän tossakin on. Miten se osata pudottautua oikeassa järjestyksessä tästä läpi? Yhdeksän terveyttä jäljellä. Kai se riittää. Vaikka ei vitsi, tuleeko tää vielä sama toisinpäin? Mitäs pitäis ohjata tätä pudottautumista, kun tässä ei ole niin paljon air controllia, kun sä puhut tuolta. No, en mä tiedä. Tallennetaan tähän ja katsotaan nyt, miten huonosti meille. Melkein pääs ylös, mutta ei sit jotenkin viime hetkellä tuli kuoltua taas. Se on nyt pois päältä. Nyt vähän lisää henkeä ja terveyttä. Ja nyt tuolta on pois noin suojakentät nyt sitten, kun mä hyppään tonne noin, niin mitähän tapahtuu? Ui. Oho. No nyt. Nää kaikki hyppii täällä. Niin helvettiin ne lentää. Ne vaan lentää tonne rööriin. Kai meidänkin sit kuuluu hypätä niiden perässä sinne. Uiii. What the fuck? Mä jouduin johonkin ihmeelliseen staasi kapseliin. Suojakentän sisällä. Ilmeisesti mä en nyt kelvannut tähän. Se
systeemi tajus, että mä en ollut nyt oikeanlainen purnukka. What the heck is this? Tämä menee aina vaan psykedeellisempään suuntaan. Okei. Kierreportaat helvetistä. No, ei kai siinä muu auta kuin mennä tonne. Hui. Oho. Mä jouduin tänne sisälle. Mitä ihmettä. Oh shit. Tuolla on tommonen möllykkö. Mä oon jumissa täällä. Aha. Miten mä saan ton tapettua? Noin kaikki tuhotaan tosta. What is going on? Tämä on kyllä ihan kohtuullisen eeppinen loppu tälle hommalle. Wow. Just look at this. Wow. Tämä on kyllä kohtuullisen psykedeellistä meininkiä. Loppuu vaan kyllä terveydet taas. Kuten sanottua. Niitä on liikaa. Vitsit. Pitäisi saada tosi nopealla. Nopeasti kaikki hoidettuu pois päiviltä. Itse. Missä? Oho. Tässä pitää nyt sit vielä tehdä. Mä
Tässä nyt tuolla on joku. Oliks täällä jossain mistä saa jotenkin ladattua? Täältä saa ladattua tota ainakin panssaria itellään. Ja terveyttäkin. Nice. Sit vielä tulee jotenkin mieleen semmonen biisi, että pieni noki poika vaan yhä ylös yrittää. Miten se meneekään? Aina vaan ylemmäksi mennään. Perkele, kun ei osu. Ei osu nyt kohdilleen. Onneksi täällä saa terveyttä taas lisää automaattisesti. Kiitos siitä. Ouch. Okei, joo. Tohon ei olisi pitänyt mennä. Liian korkealle mentiin tällä kertaa. Aa, niin joo, tossa on tommonen. Miten pirussa toi tuhotaan? Tai kaikki pitää rikkoa tuosta noin. Mikä tuossa on se kohta, mikä oikeasti pitää rikkoa? Se on niin paljon kaikkea pyörivää osaa. Perkele. Näitä on liikaa. Onks tuolla niinku joku parannussysteemi tuolla? Joo, tossa voi parantaa itteensä, okei. Okay. Pysyttelen tässä näin ja räiskin vaan tätä, niin pystyykö sen pikkuhiljaa jotenkin tuhoamaan? Mitä hittoa tuossa pitää tehdä? Koska noi suojelee koko ajan. Tuolta koko ajan tuota energiaa, joka suojelee noita niinku tyyppejä. Ei.
Tuossa ei pidä mun mielestä olla enää mitään pyörimässä, mutta silti toi saa energiaa jostain. Mä en tajua. Kuolen tähän. No niin, mä tallennan tähän nyt joka tapauksessa. Ja nyt tuolta on tuhottu niin paljon infrastruktuuria, mutta silti se on olemassa kaikki tuolla. Ei, nyt mä kuolen. Tai sitten en kuola. Mikäs tuolta sit tulee? Ei kun niin, mitä hittoa, ne heittää tuolta vielä jotain noita tynnyreitä mua kohta. Like what the fuck? Ei, nyt tuli kuolema. Pitääks mun pitää ryömiä tänne sisälle tyyliin. Okei. Mä tallensin just siihen nyt, jos mä kuolen tohon noin, niin onks se finaali? Ei vittu, ei ihan oikeesti. Tallensinko mä kuolemaan? Joo, ei saatana, mä tallensin kuolemaan. Automaattitallennus 24. No tossa on vaan muutamien sekuntien ero. Onneksi. Uhu. Onneksi siinä oli automaattitallennus. Jes, tässä on. Tää on kyllä hurja. Hurja versio tästä verrattuna siihen. Tuolta saa yhden tapettua noista. No niin, ja älä putoa sinne nyt, perkele. Perse. Premature expulsion. Mikä semmonen saavutus on avattu nyt. En tiedä mikähän se mahtaa olla.
Okei, nyt tonne ja... Perkele, missä se on? Missä se on se viimeinen juttu? Saatana. Paranna mua, paranna mua, paranna mua. Nyt. Siis nyt mä sain sen tuhattua, mutta mä kuolin siihen. Aha! Niin mä nyt kuolin, en tiedä, mutta kuolinpahan nyt varmuuden vuoksi kuitenkin. Tuhoudu. Hyvä, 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 sä tuhouduit, hyvä. Nyt tule ulos sieltä. Mene parantamaan ittees. Hyvä. Paranna, hyvä. Jes, nyt mä saan noi tapettua yksi kerrallaan. Jes, ja vielä yksi kaveri sieltä. Fuck you. Huhhuh. Se oli intensiivinen tappelu. Mitäs sitten? Nyt tosta hävisi ne laserit, eli yhä ylös yrittää. Huhhuh. Näen lisää laasareita tuolla. Tuolla on taas yksi pysähdyspaikka, perkeles. Vai voiko olla, että päästään nyt johonkin teleporttiin vihdoinkin tästä? Pysähdy koko hissi. What the fuck? Ei. Miten vetää alaspäin tätä? Joku perkele vetää alaspäin tätä nyt. Mitä tapahtuu? Jokainen teistä saa nyt luvan häipyä. Myös sinä. Huppu. Hyvät musat. Eeppiset musat.
olemme vihdoin saavuttaneet mystisen ulottuvuushissin ylimmän kerroksen. Erittäin messevät ympäristöt. Mitä täällä tapahtuu? Siis täällä on joku muukalaisten versio tästä Black Mesasta, missä ne tutkiikin ihmisiä. Itse kun mulla ei ole mitään asetta, missä on zoomi. Mä haluaisin zoomata tonne ja katsoa. Toi näyttää niinku tuolla olisi ihmisten kaikkia laitteita tutkittavana. Mä pääsenkin kävelemään ihan tänne. Tietokoneen näyttö on esimerkiksi tärkeä asia tutkittavaksi. Ja pizzalaatikko. Ja se on vielä pizza sisällä. Se on tärkeä osa ihmisten kulttuuria kyllä tutkia, täytyy sanoa. Erittäin kummallista. Koiran kuvakin on päässyt sinne. Bark. Voisiko nyt sammuttaa jotenkin noita laitteita? Ehkä ei. Olisi nimittäin ihan kiva, jos saisi noit varusteet tuolta, koska noissa on... Hetkonen, nyt mä muuten sain sen jotenkin mystisesti tosta ton läpi. Saankohan mä tonkin? No niin, sain, kato, joo. Näköjään ne voi ottaakin tosta vaan ton suojakentän läpi ilman, että sitä sammuttaa. Siinä on puhelin, on laitettu sinne. Harmi, että tuota pizzaa ei saa. Se olisi kiva lisä. Tuollaisen eeppisen mittelän jälkeen olisi ihan jees vetää vähän pitää pizza-breikki tässä vaiheessa. Niin, ladataan kaikki aseet nyt kerran, kun saatiin kaikkea kamaa tuolta. Aseiden lataustauko. Okei. No niin. Nyt musta tuntuu, että tää on nyt finaali. Tosta kun meidät hörpätään sisään tonne, niin... Wow. Tää on nyt se... Sellainen teleportaali ilmeisesti, että tästä ei ole enää paluuta. Sellainen kokonainen galaksi näkyisi tuossa noin mielenkiintoisesti. Niin kuin galaksin kartta vähän niin kuin. Ei se ollutkaan mikään teleportaali, se oli vaan tommonen niin kuin just... Mahdollisesti juurikin joku galaktinen kartta tai joku. Pystyykö tuolla ottaa joku terveyskylvyn? Pystyy. Nice. Terveyskylpylä.
Tää on kyllä todellakin muukalaismaista, että mä arvostan sitä. Miltä muukalaismainen ulottuvuus voisi näyttää, niin... Tää on kyllä kohtuullisen muukalaismainen meininki täällä. Like, what the fuck even is this? Tää on ainakin teleportti. Well, let's see. Se mitkä visiot. That is so fucking cool. Now that's what I call a teleportaali. Holy moly. Sehän on vanha ystävämme Nihilantti Antti. Huhhuh. Hihittää pilkkaa vasti. Mä en luonnehtis tota hihitykseksi. Mä sanoisin, että toi ei oo kyllä hihitystä nähnytkään. Tuollakin on noin samat luonteenpiirteet, tai siis ei luonteenpiirteet, mutta siis ruumiin piirteet, noin tuollainen niinku... Sillä on toi keskuskäsi, pieni käsi ja sit kaksi tollasta kolmisormista pienempää tai isompaa kättä. Et sekin on niinku samaa lajia noiden muiden kanssa, mutta sit on selkeästi muokattu aika pahasti. Siinä on tollasia konemaisia osia.
Mä pitää tuhota noi jutut, niin sit siltä häviää toi suojakenttä, kuten niillä toisillakin aikaisemmin. Helpommin sanottu kuin tehty. Itse multa loppuu nyt kaikki hyvät aseet. Onks täällä missään? Mitä nyt tapahtuu, perkele? Onko täällä missään lisäaseistusta? Au! Helvetillinen kivi lentää siellä. Ja siis se näyttää tollaselta niinku sikiöltä. Niin ilmeisesti jollekin niinku mä jo kuulin sellaisen tarinan, että pelisuunnittelijalla oli syntymässä vauva. Ja jotenkin sitä pelotti se ajatus. Se tuntemattomuus siinä. Niin sit jotenkin, et se sitä kautta niinku tollanen vauvamainen sikiömäinen näkemys niinku tullut tohon. Mikä on jotenkin aika hämmentävä, että sä teet omasta lapsestasi niinku sen loppuvihollisen ja hirvityksen. Mikä tuolla menee? Mitä nää on? Okei, nää on osia siitä Black Mesasta. Mitä hittoa? Se on teleportannut niinku osia siitä Black Mesasta tänne. Aika siistii. Mut miten mä pääsen nyt ton... Tossa nyt on edelleen joku suojakenttä niinku. Aa, mut nyt se suojakenttä menee pikkuhiljaa rikki, kun mä ammun tohon noin. Okei. Ei helvetti, se teleporttaisi jonkun auton tonne noin. Teleporttailee ihan mitä sattuu tänne. Sieltä. Ja meidän maailmastamme. Wow, what the fuck. Sit tapahtuu. Nyt tuolta tulee tollaset hihittää pilkkaavasti meiningit. Nyt sillä ei oo enää mitään suojakenttiä. Ja nyt se... Nyt se jotenkin se regeneroi jotenkin ne suojakentät. Se juttuhan on, että jos on sen... Tuollaisen pään saa jotenkin avautumaan, niin sit sieltä pystyisi ihan sillä crowbarilla hoitelee sen loput, mutta mitenhän tässä se tapahtuu, että sen se pää avautuu. Apua, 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 apua. Se on myös mielenkiintoista foreshadowingia tai tollaista juttua, kun sä sanoit deceive you, will deceive you. Silleen niinku, että joku pettää tän. Niinku, on aina olettanut, että se puhuu siitä G-manista, että siihen G-maniin ei pidä luottaa. Ai. No ei jotain tosi pahoja säteitä nyt, mitä se ampuu. Nyt pitäisi äkkiä saada parannusta. Äkkiä parannusta. Parannusta.
Au. Au. Ai. Vitsi, autoi vaan lentää päähän. Se on kyllä paha. Näiden pitäisi jotenkin avautua ja noista tulisi sellaisia hyppyjuttuja sitten. Mut miten ne saa avautumaan? Vai onks tossakin jotain vielä, mitä pitää hajottaa? Okei, nyt mä kuolen. Ai, kiviä lentää päähän, autoja lentää päähän. Nyt se niin sattuu. Nyt tapahtuu jotain jännittävää. Hetkinen, ei kun noi pitää tuhota, eiks niin? Joo. Noi pitää tuhota, noi kristallit. Huhhuh. Mä jäin jumiin jotenkin. Eikö se nyt oo kaikki tuhottu ne kristallit vai? Okei, nyt tapahtuu jotain erikoista. Nyt kuolen. Joo, Katotaas nyt, kuka tässä kuolee ja kuka ei. Voi jumalauta. Tää on kyllä efektit täysillä. Okei. Okay. I'm gone. Tuskaisia ääniä.
miten tossa olisi tarkoitus selviytyä hengissä siinä vaiheessa, kun se tekee tollasen ydin iskun. Niinku mitä kaikki menee vaan päin helvettiä. Mä en tiedä miten tolta pitäisi pystyä suojautumaan tolta. What the fuck? What the fuck? Mä en tiedä mitä pitää tehdä. Tää on totaalista ydintuhoa nyt. Total mayhem. Total fucking mayhem. Totaalista mayhemiä. Jotenkin noit pitäis vaan pystyä väistelee kaikkea, mitä se heittää sua päin. 2 terveyttä. Ei noita... I don't know what to do. Ei, nyt mä vielä tallensin tohon paskaan paikkaan. Ei, nyt mä taisin tallentaa kuolemaan taas vaihteeksi. No en ihan, mutta melkein. Mitä tässä pitää tehdä? Jesus Christ. Kertokaa mulle. Ei vitsi, onks mulla aiempi kampanja lataa peli. Sitten on 2. Se on 2 minuuttia eroa. Pakko ladata toi aikaisemmin. Tässä liikkuu niin paljon esineitä, että mä en oikeesti tiedä, että mitä helvettiä tässä pitäisi niin kuin nyt väistellä enää edes. Tässä on niin paljon kaikkea ilmassa. Niin kuin, what the fuck? Noi punaiset pitää väistää, se on selvä juttu. Mitä sitten? Sitten se tekee tällaisia ilmaiskuja niinku, niitä pitää väistää. Mut sitten se tekee tällaisen niinku suojakentän, sit vois mennä niinku ohi tolleen mahdollisesti. Mut ei, kuolema tulee siitä huolimatta taas. Taas toi oli toi välitön kuolema niinku. Mihin mä kuolin niinku? Mitä mun olisi pitänyt väistää? Mä en tiedä.
Nyt delaat. Pää aukes. Mitä se tarkoittaa? Voinko mä hypätä sen sisään jostain? Mä en tiedä mitä tapahtuu. Tohonne nyt ammut sinne sisään. Ei vitsi, se oli lähellä. Tässä on ammuttua tonne sen pään sisälle. Niin samalla pitäisi pystyä väistämään kaikkea. Ei. Mä sain yhden selvän osumaan siihen, mutta se ei siltäkään kuollut. Sain toisen selvän osuman sen pään sisälle, mutta se ei kuollut. Mä osuin siihen huutoa. Nyt se perkele delaa. Sinne meni. Nihilantti on annihiloitu. Toi Anth-pääte tulee jostain kukan avautumisesta, noin kun sen pää avautuu tolleen noin. Ja Nihil tulee sit nihilismistä ilmeisesti. Tuskaista huutoa jostain kaukaa. Holy moly. Onneksi mä teleporttauduin tälleen kivasti matkan päähän tosta. Gordon Freeman in the flesh. Or rather in the hazard suit. I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were. Ei vitsi. Dramaattisin kohtaus tässä koko pelissä ja äänet puuttuu taas. I think you've earned it. Onneksi on tekstitykset. The border world, Zen, is in our control. Siis voi jumalauta, että tää loppudemo bugittaa. Ei! Thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed. Loppudemo bugittaa. That's why ääninäyttely puuttuu. Kiitos tästä. I have recommended your services to my employers. And they have authorized me to offer you a job. They have given me the liberty to offer you a job. That you have limitless they quite agree with me that you have limitless potential. Jotenkin noin se menee. You have proved yourself to be a jotain man, so I don't think deciding what to do if you're interested. Miten se nyt menikään? Just step into the portal. If you're interested, just step into the portal and I'll take that as a yes. Otherwise, I can offer you a battle you can't win. Rather an anti-climax after what quite the anti-climax considering all the things you've just survived. Time to choose. It's time to choose. It's time to choose. Entäs mulla on roskat? Priority seat. Mä en halua. Well. It looks like we won't tram maintenance. Well, it looks like we won't be working together.
Mr. Freeman. Mitenhän se meni? No hard feelings tai jotain. Katsotaan miltä antikliimaksi näyttää. Melkoinen antikliimaksi, että tuota ääninäyttelyä ei ollut tässä. Jesus fucking Christ. No. Näin junalla helvettiin. Tutut alienisoltuthan sieltä tulee. Tarkkailu lopetettu. Kohde kieltäytyy työtarjouksesta. Okei, no mutta katsotaan se toinen vaihtoehto, missä se ei tella. Kanoninen vaihtoehto. Moi moi! Limitless potential. Wisely done, Mr. Freeman. I'll see you up ahead. Jotenkin muistaa kaikki noin ulkoa noin lainit kyllä. Awaiting assignment. Oho. No, semmonen elämys se nyt sitten oli ja vähän ristiriitainen täytyy sanoa kyllä, että tykkäsin tosi paljon noista niin kuin vaivannäöstä ja siitä, että oli hyvin tuollaista Lore-ystävällistä toi, miten toi oli lisätty kaikki noi jutut tohon. Mut sit toi ohjattavuus ja pelattavuus on vaan jotenkin paljon sekavampaa kuin siinä alkuperäisessä pelissä. Esimerkiksi tossa lopputaistelussakin mä vaan niinku rämpytin ja yritin selviytyä siinä sen sijaan, että mulla olisi selkeä kontrolli siihen hahmoon ja että tietäisin just mitä mä teen. Et, no joo. Mäkisen Laurikin oli siellä ohjelmoimassa. Mutta, no joo. Se ehdottomasti kokeilemisen arvoinen ja mielenkiintoinen erilainen variantti tästä, mutta ei kuitenkaan ehkä se definitiivinen Half-Life-kokemus, että ainoastaan erilainen Half-Life-kokemus. Myöskin nämä musiikit on silleen ristiriitaista, koska nämä on tosi hyvät nämä musiikit, mutta sitten taas toisaalta nää ei ole ne alkuperäiset musiikit, mitkä nekin on helvetin hyvät, että Mut siis erittäin paljon pointseja kyllä näille todellakin siitä, että julkaistaan sen koko loppuosan sit myöhemmin tähän näin ilman erillistä niin kun hintaa. Et sitä on pakko arvostaa kyllä. Rasmus Järvelä oli entinen kehittäjä. Ja tykkäsin erityisesti tuosta Zenin alusta ja sitten tuosta tehdasvaiheesta. Se oli niin kuin vähän niinku Portal-tyylistä älypeli hyppelyä. Ja hyvin tehtyä kenttäsuunnittelua silleen. Sit siinä Gonark Slayerissa oli kyllä se kenttäsuunnittelu oli vähän liian sekavaa. Erityiskiitokset pizzamysteerin ratkojille. Mikähän tää pizzamysteeri oli. Siellä oli yksi, ne alienit oli säästäneet yhden pizzan sinne. Tuleeks after credits? Skene vai loppuuks tää vaan tähän?
Ei tapahdu mitään. Pelkkää mustuutta. Okei. Okay. End game. Huhhuh. Okei. Okay. No se oli siinä. Kello näyttää olevan 4.02 yöllä, että... kyllä tämä huomattavasti pitempi peli oli, mitä mä olisin arvellut, tämä niin kuin finaali tässä näin. Haluatko varmasti poistua? Onko minusta ollut noin paljon vaivaa? No, jonkun verran vaivan näköähän se vaati, että tämä saatiin läpi. Okei. No mutta nyt me ollaan pelattu Black Mesa ja nyt me voidaan sitten seuraavissa puoliintumisaika-ohjelman jaksoissa paneutua johonkin aivan muuhun Half-Lifein parissa. Olemme kokeneet tämän elämyksen ja kyllä se niin kuin todettua kokemuksen arvoinen se kyllä oli, vaikkakaan nähdäkseni se ei ole se definitiivinen Half-Life 1 variantti, mutta tuota, monet on haukkuneet tätä Black Mesaa jotenkin niin kuin, että vain se alkuperäinen on ainoa oikea ja tämä Black Mesa on jotenkin niin kuin huono, kun se uskaltaa olla erilainen, mutta niin kuin, en mä tiedä. Ne on vain erilaisia kokemuksia ja se on ihan fine mun mielestä. Okei. Okay. That's it. Ja nyt näemme sitten jossain aivan muussa yhteydessä. Hyvää yötä tässä vaiheessa, kun kello on 4 aamulla. Pitäisi jo ruveta heräilemään itse asiassa. Ai ai. No niin. Moi moi. Nähdään taas.